se on Teuvo taas täällä, terve Ranskasta päivää. Ja tässä ollaan painettu hommia nyt pari tuntia. Saatiin kaikki pellot äästettyä. Ja nyt saatiin kylvettyäkin. Thierry tuli auttamaan, lainas joltain tutulta tollasta vähän isompaa Pottingerin kylvökonetta. On muuten komian näköinen laite. 5 metriä 5 metriä leveä ja Thierry veti 2 peltoa siinä ajassa, kun minä vedin ton yhden. Otin tän Thierryn kylvökoneen tähän meidän Fentin perään ja hyvin se jakso sitä vääntää, mutta etupainon kun laittoi, niin sitten meni ihan hyvin. Aluksi kun otti ilman etupainoa, niin vähän alkoi ehkä Teuon mopo keulimaan, mutta hyvin saatiin. Nyt meillä on 1 pelto vehnää, tää on vehnää. Sitten tuolla perällä olikohan ohraa. Ja sitten toi keskimmäinen pelto, niin siihen sitten Teuvo päätti, että laitetaan alfaa, että saadaan siitä sitten eläinrehua vielä. Ja nyt tuolla Thierryllä on vähän omia hommia, sen pitäisi kylvää vielä, mutta ilmeisesti hän ei tänään kylvä, että ton alfan pystyy kylvämään vielä huomenna tai ensi kuussakin, ja se ajatteli, että se kylvää ne 2 peltoa, mitkä on siellä kirkon luona, niin se kylvää ne sitten alfalla. Mutta meillä rupeaa olemaan kaikki melkein tehtynä. Et siinä mielessä ainoa mitä pitää tehdä, niin meidän pitää katsoa nuo elukat. Mutta varmaankin pitää vähän antaa noille eläimille ruokaa ja katsoa miten ne yleensäkin pärjäilee tuolla, huolehtia niistä. Ja Thierry sanoi, että jos tarvii nyt akuuttia rehua sun muuta, niin sieltä voi hänen tilaltaan ottaa sitten muutaman kuorman, jos tarvii sekoitella. Mut mitäs me muuten, tämähän on Thierryn toi kylvökone. Jätetään tää hetkeksi tähän ja otetaan noin meidän etupaino tuohon. Otetaan meidän etunosto laite tai etukuormain tuolta. Missä se nyt muuten? Eihän sehän oli tuolla toisella puolella. Niin olikin. Otetaan se sieltä ja käydään hakemassa tuolta Thierryltä se apekärry ja sitten tullaan syöttämään noi elukat vähäsen ja katsotaan tosiaan, että niillä on sitten ruokaa ja juomaa ja olkea sun muuta ihan riittävästi, niin mä luulen, että me pärjätään ainakin pari yötä nyt näillä meidän omilla. Otetaan tosta noin paalivihdit mukaan ja pistetään sulki, niin menee vähän pienempään tilaan. Tää on vähän ahtaanpuoleinen tää piha, mutta ehkä me tästä mahutaan vielä jotenkin. Pistetään nää tälleen päin, niin nää ei vie niin paljon tilaa. Tai no en mä tiedä, kai ne vie ihan yhtä paljon tilaa. Mutta tosiaan minä käyn tuolla Thierryn tilalla viemässä tämän kylvökoneen takaisin ja otan sitten apekärryn mukaan. Ja me voitaisiin ihan varmuuden vuoksi Thierryn paaleista niin tehdä yksi kärryllinen sitten ruokaa noille meidän elukoille, mutta nähdään kohta tässä meidän omalla tilalla, niin jatketaan sitten eläinten hoitoa tälle päivälle. Sittenhän on melkein nukkumatin aika. Huomenna sitten aloitetaan peltojen niittäminen ja katsotaan, jos pitää ruiskutella noita
noita just kylvettyjä peltoja, jos niissä on rikkaruohoja tai sitten vedetään tuolla haralla tai jollain, mutta joo, nähdään ihan hetken kuluttua. No niin, nyt ollaan täällä omalla tilalla ja haettiin tierin toi apekärry tänne ja laitetaan vähän elukoille ruokaa. Ja yritetään, täällä on vähän, tää tila on tämmönen pikkasen pieni. Tää on ehkä ne on ehkä vähän liian isot. Tai sanotaanko näin, että näin nyt oikein on suunniteltu ihan. Tai sitten Teuvo vaan ei osaa ajaa apekärryä oikeaan paikkaan. Katsotaan saaks mä heinäpaali mukaan. Oi. Minkäs kokoisia heinäpaaleja nää muuten on? 4500. 3500. Eli 2000 rehua ja 1 heinä menis niinku aika näppärästi. Siellä on nyt 1 ja 1. Ja otin tuolta tieriltä kun hän tyrkytti, niin otin yhden rehupaalin mukaan. Sanon, että en mie viiti enempää ottaa. Siellä tarvit itekin niitä. Että mie pärjään tän muutaman päivän ehkä näilläkin. Että tuun sitten hakemaan lisää, jos tarvii. Mutta Noi, sinne meni. Pistetääs noi paalipihit tohon, niin käännetään paremmin tää pistetään käännetään ympäri tää laite ja ja ei törmätä mihinkään, eikö se niin vähän sovittu. Tää kääntää paljon jyrkemmin. Tää on oikeesti aika vähän tiukka tää piha loppupeleissä. Otetaan tuohon ja yritetään saada mahdollisimman lähelle nyt meillä taitaa olla väärällä puolella toi syöttökin. Kallistuspuoli oikea. No nyt sinne menee sitä. Saadaan elukoille vähän apetta ja sit pistetään niille vähän olkea ja tarviikos ne vielä vettä vai vettä niillä taisi olla ihan itellään kyllä. Näillä on vettä, mut niillä ei ole ruokaa. Näillä on vettä ja ruokaa. Nuo lampaat tuolla pärjää kyllä hyvin, mutta nämä pienet on niinku jätetty ihan heitteille. Ja otetaan tää apekärry tähän. Oisko tossa hyvä paikka sille? Noin. Tehdään toinen setti ruokaa höille. Noin. Otetaan siitä 1 paali rehua. Toivottavasti se pysyy piikeissä. Noin. Sitten 1 heinä.
Teuvo ei oikein osaa käyttää näitä paalipihtejä. Teuvo on noilla piikeillä tottunut pelaamaan. Sitten otetaan vielä yksi rehupaali. Et kyllähän me rehuahan myös saadaan itse aika paljon omilta pelloilta. Pitäisikö nää ottaa lähemmäs nämä molemmat? Otetaan vähän lähemmäs tuohon reunaan, niin sitten toi ylempi siitä pois. Noin. Nehän tuli innoissaan syömään hyö kaikki tuolta. No niin, se olisi nyt eläimet on ruokittu ja siirrytty marraskuuhun. Täällä ilmeisesti, täällä mie en ole vielä käynyt, mutta täällä pitäisi jonkunlaista kasvustoa olla. Tänne tarvii ehkä jotain rikkaruohojen poistamistakin sitäkin jossain vaiheessa tänään. Mutta sen lisäksi tässä on nyt nuo eläimet on hyvällä mallilla. Niillä on niinku ruokaa, noilla on vettä sekä lammasassa sekä ruokaa. Näillä on ruokaa ja sitten lehmillä on niillä on ruokaa ja olkea ja niillä on oikeastaan vähän kaikkea. Sen oljen kanssa oli pieniä vaikeuksia, mutta mä sain sen kuitenkin sitten Tieriltä lainasin olki mikä tää nyt on, murskain tai mikä se nyt on nimeltään, mutta sen lisäksi mitä tuossa aamusella kävin, niin tuossa yksi naapuri kyseli, että kun se huomasi, että on uusi tilallinen, se tuli käymään morjestamaan, niin se sanoi, että oisitko voinut puida hänelle pellon, että sulla näyttää olevan tuo puimurikin tuossa, ja Teuvo sitten ajatteli, että kun ei Teuvolla juuri ole ollenkaan työtä, niin ajattelin, että no piru vie, että autetaan naapuria, mutta sitten minä tajusin, että minunhan pitää niittää nämä pellot. Tänään. Tää pelto, toi pelto, sitten tuosta navetan takaa toi kesantopelto ja sitten täältä yläpihaltakin toi toinen kesannolla oleva pelto, ne pitäisi niittää ja Mut sit minä ajattelin sellaista, minä laitoin tonne paikallislehteenkin, laitoin ilmoituksen, niin, että tarvittais yksi mies auttamaan Teuvoa tähän, että jos niinku puimaan pystys, niin olisi aika kova, niin minä nyt sitten ajattelin silleen, että sieltä tulee kaveri puimaan, minä tieriä mietin jo, mutta silloin niin paljon omaa hommaa, että minä en viittynyt sitä vaivata, niin katsotaan, ettei tuu autoja tältä. Niin tää pelto pitäisi puida. Ja minä ajattelin sen niin kun nyt sitten, että lähdetään tuolla meidän puimurilla vähän se työstämään, tai siis se kaveri saa sitten sen tehdä ja minä sillä välillä niitän peltoa, niin se voisi olla semmonen mukava homma. Mutta mun piti katsoa muuten sellaista, että olisiko tuolla kaupassa mitään tarjouksia. Siellä on raktori löytyisi tommonen. Mutta me ei nyt varmaan raktoria me ei lähetä kyllä ostamaan. Me vaan mietin sellaista niittokonetta tuohon kun tossa olisi 3300 tommonen. Se voisi toimia, kato tuommoinen tuohon eteen, 55 heppaa. Sitten meillä on vissiin tää 26 heppaa. Sillä tulisi paljon nopeammin, se maksaisi 3300, niin minä mietin, jos Teuvo ottaisi sen. Tässä on nämä vanhat ruohot, mitä ei olisi korjattu, ja tää on kasvanut niin uudestaan niitettäväksi. Mutta tämähän on viimeisiä päiviä, kun voi niittää, niin minä lähden sinne kauppaan ja käyn ostamassa sen niittokoneen toisen. Ja sitten
tullaan niittämään. Toivottavasti siinä vaiheessa tuo se tyyppi tullut vähän puimaan tota peltoa. Minun pitää muuten viedä toi peräkärrykin tonne pellon viereen sit, niin se saa sitten tyhjennellä siihen. Käydään sitten viemässä myyntipaikkaa kun ehditään, mutta tällaista niinku ajateltiin. Tällaista hommaa olisi tänään tiedossa. Elikkä niittämistä, puimista ja sitten on noi rikkaruohat pitää saada pois tuolta pellolta. Mut eiköhän ruveta hommia. Nähdään sitten kun tullaan niittämään, niin ollaan sitten vähän viisaampia asiantiimoilta. No niin, nyt ollaan kaupalla ja soitin kauppialle ennen kuin lähettiin tänne ja hän sanoi semmoista, että mikäs niittokone sinulla siellä on. Minä sanoin, että minulla on tällä Glaassin tämmönen 1,85 metriä pitkä sivuleikkuri, että semmoisen, että etuleikkurin tarvisin, että sit saatais työleveydeksi semmosen niinku, vai semmosen 5 metriä, niin olisi hyvä. Niin hän sanoi minulle, että kävisikö 6 metrin työleveys, että olisi semmonenkin tyrkylä, että tuo se vanha tänne, niin hän ostaa sen ja maalataan se ja myydään. Saadaan 9300 siitä. Niin sitten hän sanoi, että se on se. Tätä minä katoin, että tää olisi ollut toi meille hyvä. Laitat multitaste, ei, varoitusmerkit. Se voisi kyllä olla hyvä täällä. 3400 toi. Ja sitten se sanoi, että siellä on toi. Glaassin 8000. Periaatteessa toi olisi isompi, mutta se maksaa pari tonnia enemmän. Ja sitten Pottingerilla täällä ei ollutkaan, niin otetaan tuo. Sahaa sillä vähän niin nyt pari tonnia hävitti, mutta meillä on pikkasen leveämmät niittokoneet, niin saadaan vähän nopeampaa tuo meidän niittohomma tuosta tehtyä ja nää on kyllä vähän eri parit. Katsotaan pyörittääks tää. Levitetään ensin, katsotaan että ne kyllä se ainakin pyörii. Niin se silloin taitaa niittääkin. Sitten tää lasketaan. Joo. Nyt ei muuta kuin niittohommiin, niin saadaan siitäkin se paikallinenkin tyyppi tuli puimaan ja se painelee tuolla menemään ja sitten lupasi käydä tyhjentelemään sitä kärryä silloin tällöin kun se tarvii apua, niin päässään myös sitten niittämään ja välillä käydään sitten tyhjentämässä se kärry siitä. Siellä on tierin paalit on vielä pellolla. Nekin on varmaan tullut jo valmiiksi. Katsotaan sit. Täällä tulee joku vissiin ohi jostain. Ohitustilanne päällä. Ja täällä on puimuri mennyt jossain, en tiedä. Ehkä se sieltä jossain vaiheessa tulee takaisin. Se on tän puolen tehnyt ja katsotaan missä vaiheessa se sitten tulee takaisin tuolta, mutta
Otetaan myö ensin toi pelto, mikä nyt on osittain jo niitetty. Tai tavallaan se pitää niinku niittää uudestaan, niin pitää niittää uudestaan vielä, tai siis voi niittää, eihän sitä tarvis niittää, mutta se antaa siihen mahdollisuuden, niin ensin toi ei kun tuosta etuniittokone, pistetään se päälle, ja takaniittokone, ja ei muuta kuin annetaan soittaa vaan. En tiedä soiko mollissa vai duurissa vai missä soi, mut jossain soi. Pitää varoa vähän aitoja, ettei niihin lyö sitten tätä laitetta kiinni, niin joo, aika hyvän oloinen laite on kyllä. Ja iloisesti laulaa. Eikä hirveästi kyllä nikottele ainakaan, vaikka se niinku kauppias katteli vähän raktoria ja sanoi, että tossa on, en edes kattonut paljon, mutta tässä on 130 hevosvoimaa ja sanoi, että se on semmonen parikymmentä tonnia, niin siinä olisi 180 heppaa, mutta ei Teuvo ei vielä sellaisia rahoja. Voitaisiin ottaa nämä vilkut pois täällä pellolla. Ei Teuvo vielä sellaisia rahoja laite tohon traktoriin. Tai ei oo kyllä laittaakaan. Ehkä sit jossain vaiheessa, niin jos rupee tuottamaan, niin se on varmaan semmonen ensimmäinen kohde sitten, että mihin sijoitetaan niin traktorin tehoihin. Siellä näkyy puimuri tekevän töitä. Teuvo vähän aikaa sillä ajoi tossa, että kokeili, että toimii kaikki ja kaikki pelas kuin puikkia. Ei ollut mitään ongelmaa. Moi. Laitetaan laitetaan portit kiinni ja tää toimii kyllä kun... Ai vitsi, täällä on nopea vetää. Kattokaa miten leveätä jälkeä tää vetää. Ei, tää on päivä on puolessa välissä, niin me ollaan nämä kaikki pellot niitetty. Minulla on sellainen tunne. Me loppupäivästä me joudutaan vielä miettimään, että mitähän sitten tehtäisiin. Mutta joo. Tuo soitteli justiinsa että toi säiliö on täynnä ja tästä tyhjentää, mutta joo. Minä jatkan tätä niittämistä ja käydään tyhjentää puimurin säiliö ja nähdään sit hetken päästä. No niin, nyt olisi ruohopellot olisi niitetty yhtä lukuun ottamatta ja sitten tuo puintikeikkakin on melkein valmis tuolla. Että sieltä pitäisi sitten toimittaa loput viljat tuonne myyntipaikkaan. Ja minä vähän mietin semmoista, että minä kuulin, että täällä on kova kysyntä tuolla heinällä. Niin minä ajattelin, että tehdään tosta joen toisella puolella olevasta pellosta, niin siitä tehdään rehua. Ja kaikista kolmesta näistä vähän pienemmästä pellosta niin tehtäisiin sitten heinää, niin saataisiin sitä heinää ehkä myyntiin, kun tuolla Tierryn kanssa oli puhetta, niin se aikoo kuulemaan alkaa syöttämään noille lehmille vaan rehua, että ei ollenkaan rupea tekemään varmaan talven ajaksi niin seosta, että menee sitten rehulla ja vähän ehkä heinää siihen, tai säilörehua ja heinää siihen. Niin sellaista, mutta lähdetään puimaan, kun niittämään se viimeinen pelto.
Se on tuolla täällä mäen päällä takana ja katsotaan sit jos lyö toi pöyhin ja karhotin sitten tuohon pelloille, niin päästäs sitten jatkamaan tää hommaa. Mä ajattelin, että pitää varmaan saadaan tuosta rahaa tuosta puintikeikasta, niin sillä rahalla niin varmaankin ostaa tuo. Tämähän on muuten. No katsotaan tuleeko tästä mitä. Pitää ostaa tuo paalain. Mie meinasin sellaista kanttipaalainta. Se olisi kätevämpi paalatessa, niin ei tarvis pysähellä niin paljon, niin pistetään tää koneet laulamaan, katsotaan saadaanko me täältä ollenkaan täältä ei tuu heinää ollenkaan. Tää on mennyt ihan. Tää on näköjään tää ei. Tästä ei kyllä tuu yhtään mitään. Tää on vasta niitetty näköjään. No voi hemmetti. No eihän siinä sit hittojakaan. Niitellään sitten keväällä tää. Mie en tässä nimittäin tässä pellossa käynytkään. Ollenkaan, että ei se ei antanut siitä yhtään mitään, mutta no, ei voi minkään. Tossa olisi periaatteessa toi lammasaitaus. Se me voitais periaatteessa niittää vielä ennen joo, siinä vaiheessa, kun jos tänään vaikka saatais niinku ennen joulukuuta siirrettyä noin lampaat tonne Lampolaan, niin sit voitais niittää tääkin sitten ihan viime tinkaan, mut se ei oo nyt, se on sitten illalla, mut joulukuussa se on sitten jo myöhäistä, mutta mut no, ei voi aina voittaa tälläkään arvalla, mut jätetään nää niittokoneet tänne vaikka tänne yläpihalle. Mahtuiskohan nää tänne jotenkin? Jos tuo jätetään tuohon toi etuleikkuri. Noin. Ja takaleikkuri sitten tuonne. Se ei nyt kovin hyvin asetu sinne. No. Kyllä se siinä pysyy. Ja käydään hakemassa se viljakärry sieltä. Ja mennään myymään loput viljat sitten pois ja katsotaan mitä saadaan. Ja sitten jatketaan tätä meidän rehu- ja heinähommaa. Mut nähdään ihan kohta tuolla sitten myyntipisteellä. Otetaan tää kärry täältä mukaan ja sitten lähetään tuonne myyntipaikalle, mutta minä laittelen sitten, nähdään seuraava kerran sitten, kun ollaan saatu tääkin keikka tehtyä, niin palataan ihan kohta. No niin, nyt olisi puintikeikka tehty ja saatiin siitä se reilu 11 000 euroa ja nyt meillä on tässä 2600 litraa soijapapuja. Me laitetaan nää siiloon, koska täällä on lantaa lietettä, mutta
koska näistä saa sitten ensi vuoden heinäkuussa niin tuplasti enemmän, niin otetaan 2,5 tonnin tilalla niin 5 tonnia sitten myöhemmin, niin pistetään nää tonne meidän omaan siiloon ja annetaan niitten siellä sitten odotella rauhassa ja me voitais oikeastaan jättää vaikka tää peräkärrykin tähän. Ja mut minä lähden varmaankin karhotuspuuhiin ja pöyhintäpuuhiin. Minun pitää muuten karhottaa vielä se se tierinpelto ja kauhiaa metakkaa pitää nämä meidän eläimet täällä. Karhottaa se tierin heinäpeltoa ja paalata nekin ja sitten sen jälkeen niin sitten tieri sanoi, että se maksaa sen puolet siitä ton käärien vuokrasta, mikä oli 900 ja sitten niin kuin 4 tonnia sitten noista töistä sun muista, niin se sanoi, että saat 5 tonnia siitä rahaa, kun teet nuo. Niin se on oikeastaan aika hyvä summa se, että tässä on nyt kuitenkin tää pitää karhottaa ja paalata ja se paalaakin pitää ostaa ja sitten nää pitää pöyhiä, toi pelto ja sitten tämä pelto pitää pöyhiä ja karhottaa ja paalata ja minä veikkaan, että ennen kuin minä olen saanut nämä kaikki tehty, niin ollaan pitkälti illalla ja sitten meidän pitää vielä hyökätä noiden 3 pellon kimppuun, ottaa sieltä ne rikkaruohot pois ja sitten siirrellä vielä nuo lampaat aitaukseen talveksi ja sitten niitetään tuo lammasaitaus vielä viimeisenä. Ja tehdään siitäkin varmaan sitten heinää, mutta kyllä tätä hommaa piisaa, mutta te varmaan näette seuraavassa jaksossa sitten, että mitä täällä tapahtuu, mutta minä jätän tämän jakson nyt tähän ja nähdään taas joku toinen kerta sitten. Että kiitos kun katoit ja se on morjes. PlayStation